Mä halusin tietoa. Siispä aamukahvikouraan ja Helsingin yliopistoon. Mietin tuossa Kansalaistorilla, mistä saisi tietoa. Ja sitten poksahdin tänne Helsingin yliopistolle. Vieressäni on Mikko. Hyvää huomenta. Minä tarvitsen tietoa. Auta minua. Tää on ihan hyvä paikka, tää yliopisto. No näin arvelin. Minkälaista tietoa oot miettinyt? Mulla on niinku lyönyt aika kovan metavaiheen päälle. Jengi puhuu tosi paljon metasta. Ja mä en tajua siitä yhtään mitään. Voit sä avata mulle, mitä meta tarkoittaa? Metatieto. No just se, vielä se tieto sinne. Puhutaan kuvailutiedosta. Aukeeko se paremmin? Kuulostaisi hyvältä. Tai tietotiedosta. Nyt jos puhutaan tiedosta ja tiedon lähteistä, niin niitähän yleensä löytyy kirjastosta, arkistoista, monista eri paikoista. Esimerkiksi tämä kirja, niin tämä on niin kuin yksi lähde. Ja sitten kun se kuvaillaan tietyssä mielessä, eli siihen liittyy teknisiä asioita ja sisältöön liittyviä asioita, eli tuotetaan kuvailutietoa siitä, että mikä tämä kirja on, kuka sen kirjoitti, milloin se on julkaistu, missä se on julkaistu, mikä sen nimi on ja niin edelleen. Niin se on tavallaan sitä metatietoa tuosta kirjasta. Et esimerkiksi, että meillä on valokuvia ja sanomalehtiaineistoa, meillä on avoimesti julkaistu kaikki historialliset sanomalehdet Suomessa Kansalliskirjaston toimesta. Ja sitten jos me pystytään tuottamaan artikkelikohtaisesti kuvailutietoa niistä, mitä se artikkeli pitää sisällään, sitä pystytään tuottamaan myös automaattisesti, niin voit miettiä sitä, että kun sä kävelet tuossa Helsingin kadulla, niin ei ole, kun se on yhdistetty paikkatietoon, niin sulla voisi olla joku pädi tai virtuaalilasit, joiden kohdalla tai joiden kautta sulle tulisi siihen katuun liittyviä historiallisia artikkeleja sanomalehdistä esimerkiksi, tai valokuvia. No, tämä on ihan mieletöntä. Että siinä voisi niinku pällistellä sitten ikään kuin historiahavinaa. Mennä vaikka Töölönlahdelle ja olisi lasit päässä, että miltä se näytti niinku vaikka 50-100 vuotta sitten. Mikä olisi semmoinen niinku jotenkin aloittelijan paketti? Mitä sä neuvoisit tällaista aloittelijaa? Mistä mun kannattaa niinku lähteä liikkeelle? No on totta kai niin kuin erilaisia näitä palveluita, mistä löytyy yksi semmoinen todella hyvä uusi palvelu, johon on keskitetty kirjastojen, museojen ja muiden palveluita, on semmoinen kuin Finna. Jos sä haluat, niin voit käydä vaikka siellä.